No niin, tervetuloa takaisin Minenpääriin. Joo. Nyt muistiin tallentaa tämän ihanan tallennuksen. Koska silloin en muistanut. Ja minä tyhmä painan X:ää 2 kertaa, kun äsken pelattiin Call of Duty. Joo. Vähän paska netti, mutta ainakin tämä peli pyöri. Ei peli, netti jaksaa vääntää, kun tässä on niin paljon porukkaa ja... Mitähän mä muutettelista tulisin. Niin. Ja monnuskohan jakso tämäkin. Mä nyt tiiä. No sen näkee sitten. Mä äsken tämä yhtenä takkamisen nyt on valake, että se rappu sen kohdalla. Täällä on ylhää puolella. Vai minne se liittyy? Pölleen kirjat. Näkeekö tästä nyt, että tämä on kun saa kettä? Nyt tulee mieleen kysymysmerkki, jos ei tähän laittaa lasi. Niinpä. Sieltä se reikä, niin mä laitan. Tämän puolelta oleva kysymysmerkki. Noin. Näin mä tiedän yhden viritelmän, mutta se joutuu hajoittaa. Noin. Palataankos kaivokselle vai? Ootanko mä katon? Parannetaanko vielä tätä aluetta? Voi, ja me vähän tätä parannellaan. Tohon ikkuna. Näkeekö menee ulos sitten? Niin. Onko tää siihen ne venukariset ne? Tuli jokin tähti siitä. Se tunne, kun ei osaa puhua. Niin. Ota soraa tänne. Ei soraa, kun tätä multaa vai mitä tää on. Aha. Löytyy oikein hiiltäkin. Yhä lisää hiiltä. Äijä tekee niinku joku... käyttävää sinne. En. Täällä on hiiltä siksi. Noin.
oli kivi. Tervetuloa taas tämmösen tehdään maanalaista paikkaa. Joo. Osaan pari. Pois siitä edestä. Soihtu. Kysymys kuuluis. No teen tänne tätä parempaa kattoa, kun tää niin rumaalta. Tai... pieni nuppi. Tai... ylöskästi semmoista seinää laittaa, kun tämä on niinku, ihan niinku pommin jäljellä tää ylhäältä. Tää multa satelee taivaalta. Tää on semmonen kyykky, jota pysyy tässä päällä. Eikö näitä saada kyykky, että pysyy päällä? Sä... pitää. Jospa tämän laittaa umpeen. Vai minkä? Tämän kohdan. Mä en nähkin täällä. Mä laitan umpeen. Vittu. Laita umpeen. Tää on paremman käytön tämän myös. Siinä ei ole tänne tämmösen kävelyreikin muuta. Oh niin, tää tippuu se taas. Tommonen kiva kivi koko elämä tänne. Majoneesipippuri. Majoneesipippuri. Mhm. Voi vittu, tää on rumaan näköinen tässä. Tää multa käveli kohtas. No, mä vielä puran tän sitten pois, kun mä oon saanut tän tehtyä. Täällä on huo... li. Niin, ipuin vielä tekee alas. Taas mentiin! Thank you.
Vittu. No. Heitin vahingossa kivihakun pois. Resident Evil. Juu. Meiltä tulee taivaan. HD remasteri. Se tulee ainoastaan tässä. Tää peli bugaa taas. Sitä ei saa korjattua. Ainakin tietää, että sataako siellä vai ei. Niinpä. Onko minä katto vuotta? Sinähän sen teit. Nyt pukaa kahdesta kohtaa. No, mites minä sille aselle voi? Sä missasit sen? Pakko tehdä lisää. Pakko, pakko. Vitu majoneesi, lakipiikki. Ja vitu mopoa. Takaa paremmin, Matti Veikki. Niin. Voisin sun oma mielipiteen. Se on sama asia, kun sä auto. Sä oot auto. Ihan metallisen auto. Ne on vuovisia paskoja. Ja esimerkkinä, että autolla pääsee kovempaa. Mun puolella jää vittu jalakoihin tonne kajaksille. Aina esimerkiksi rekaa jalakoihin. Mä otin henkilöautotten jalakoihin, kun... Ajei, no mä näkin omaa autokortin, kun tässä... Rahkoihin pääsin. Pääsisin. Jos katsot tonne yttösen kyllä. Niin se on... Mitteri. Autolokko tuli. Dorppa, dorppa. Minulta loppu. Vaihteeks. Neljä litenä. Aina väärä näppäin.